terve taas pitkästä aikaa kaikille Beta-blogin seuraajille, katsojille. Joo, elikäs näitte varmaan suuri osa Facebook-sivulta niin päivityksen, että niin videoita vähän aikaa tulee ja se tosiaan johtui siitä, että mä olin koko viikon töissä. Koko viime viikon töissä, eikä siinä ollut sitten yhtä aika kuvata. Ja nyt mä vihdoinkin löysin itselleni aikaa, millä mä pääsen kuvaamaan teille taas video vähän. Että ihan tylsästi, niin tosiaan sunnuntai on. Kello 10:30 illalla. Kohti yötä. Vähän nyt riippuu. Kuumailmapalloa. Ette varmaan näe, mutta se vaan lentää tuolla. Joo, niin niin, tosiaan koko viime viikot ei töitä, ei ollut yhtä aikaa kuvata sit tietenkään. Oltiin mökillä tekemässä töitä pikkuveljen kanssa. Ja nyt vasta mahdollisuus saada kuvata. Joo, eli 1,5 viikkoa sitten lataasin YouTuben 500 spessun video. En mä siihen ihan järkyttävästi siihen panostanut, mutta ihan ok, sit tuli vähän pitkästyttävä, sit tuli sit crossia, jos mun mielestä se vähän mukaantui. Siinä viimeisessä pätkässä, kun tuli se yksi kappale, niin se oli vähän liian kovalla äänitoista siinä vahingossa, että liian kovalla se vähän kusi. Mutta ihan ok video, kaikki ketkä sen on kattonutkin on tykännyt ja peukuttanut sitä ylöspäin ja kommentoinut kaikkea hyvää, niin luulen, että ihan ok video tuli sitten. Joo. En taaskaan kattonut yhtään mitä te halusitte tietää, mutta mä muistan yritin, että mä en oo kertonut vielä, mitä kaikkea kokemuksia mulla on, mitä kaikkea mä oon käynyt läpi poliisien kanssa. Tosiaan tämän 3 kesän aikana, nyt on 3. kesä kun ajan mopolla, niin 3 kesän aikana ei oo kertaakaan kerran poliisi pysäyttänyt, kun mä oon ajanut ja siinäkin kohta oli ihan tyhmää, et ei mun olisi tarvinnut edes pysähtyä. Ajelin serkun kanssa ja serkulla oli sellainen 102 femma SMS Hussin elari ja sillä oli siinä Leovisen putkisto, niin piti ihan helvetin kovaa ääntä ja ajoisin Maija meidän takaa ihan rauhallisesti, ei mitään ihmeellistä, mutta ei kai se serkku siin idioottina vähän kierrättänyt, sit rajoitti vielä siinä niin, että kaikki näki ja juu, kato, heti piti pysäyttää sitten poliisia. No mä jäisin siihen kaverina jäin siihen kaverina vaan ja ne alkoi tarkistaa sitä serkun kevaria siin ja ei mulla mitään hätää sit siinä olis ollu, et mä oisin saanut lähteä. Mut siihen mä silti jäin, ettei poliisit alkaisi mitään epäilee, et mihin toi jätkä nyt lähtee, onko se viritetty mokoja ja niin edelleen. Sitten jäin sit siihen ja oli sit sellanen, sillä tuli huomautus kilvestä, kun se oli underis. En muuten taju sitäkään, miksei saa olla siellä. Se on ihan sikahieno siellä kummiskin. Sillä oli kilpi underis ja se sai 20 sakkoa sit siitä, että takarengas oli sileä. Eli ei silleen kokonaan, mut kulunut. Ja kulunut sellat, et siinä ei tarve pintaan poliisin mielestä. Antaisin sit sakkoja. Sitten oli siitä lähes ja niin eiköhän ne sit heti siit niitä tullu sit mun luokse. Tarkistetaan nyt sit sunkin vehkees tästä, et ei tuu yksin ees tuloa, tosi hauskaa, juu. No, sit ne alkoi tarkistaa ja katso, et kaikki muuta ihan ok, mut perskulle toinen poliisi sanas, et näyttää toi takarengas sullakin on hyvä taiva silleen, et ei nyt jätellä turhaa sun serkkuun, sit ne tiiä sitten me oltiin serkuksiin, näki sit korteesti. Sano vaan, ei sitä tänne tuoda sun serkkuun yksi itkemään ton sakon kanssa, että annetaan nyt sit sullekin, että toi on aika lähellä sakkorajaa jo. No, siinäpä se sitten. Kirjoittelin sakkoja ja otin pari selfieä. Ja sitten siitä niin lähti ja kaikki eli onnellisesti sen jälkeen juu. Vitsi, oli kyllä kuule perseestä. Sen jälkeen sit mentiin serkun kanssa läheiseen kouluun ja purnaattiin takarengas molemmat sakoilla. Tai niinku kankailla. Et se oli sellaista. Tosiaan, ei monta kuukautta myöhemmin, niin
Ihan vaan teidänkin tiedoksi, mopotunnin kesken katon ihan sairaasti löytyi näitä ihan pyörävarkauksia, niin... Sillä oli kevari... Kevari sen pihalla ja... Seuraavana aamuna sit... Vitutti hieman, niin tota... Jätkä vaan katsoi, että ei saatana, ei oo kevari enää siellä. Se ei sit ollut rattilupas tai mitään, niin vakuutus ei korvannut mitään. Se vaan varastettiin sieltä, se ei voinut sille yhtään mitään tehdä ja se ei saanut sit rahaakaan takas yhtään. Sellatti. Joo. Ensi viikolla on taas Turkumiitti, mun tietääkseni. En oo ihan varma onko, mut ehkä on. Ja tota... Saatan päästä sinne, riippuu siitä, että pääsisimme töistä tulee aikaisin sinne ja... Riippuu kans siitä, että tuleeks meidän perhetuttui. Et jos tulee, niin sit mä en voi lähteä millään. Taas jää pois, mut kyllä niitä viittejä on pari vielä. Sellattis. Sellattis juuri. Täällähän on vaikka mitään porukkaa. Noniin! Entäs tiedä, kuvasko tää? Joo, mihin mä jäinkään? Mä en selittää siitä biittihommasta. Niin, toivottavasti pääsen ensi viikolla. Jos en, niin ei voi mitään, onneksi biittejä on lisää. Mä yritän pistä kilvellä nyt teille. Söpösti osui joo. Ei oo tälläkään helppoa pistä kilveä, kun tässä on tää perhana koropala, niin... Ihan himskutin vaikeet siltikin pistää tuota kilpeä katuu. Kyllä te kanavat katsoja tiedätte. En mä varmaan huomattanut teitä tästä ikin. Jos te olette halunnut kuulla tämän kun äänet, ette oo ikin kysynyt tai mitään, mut... Katsotaan mitä tästä tulee. Lasittuneet villat kokonaan ja ihan vitu kova ääntä, kyllä pitää hyvää ääntä sellaista. Mites vaihtaa villat jossain vaiheessa aika pian? Ehtiinkö se kääntyy mua ennen? En tiedä näköjä kääntyy. No niin. Kuuleeko siis tätä? sellaista juu. No niin, taas vappas yksi asia mieleen. Mistä vois puhua, joo. Kesäloma alkoi. Yksi viikko kesäloma takana. Seuraava viikko edessä. Tosiaan menen töihin, niin kuin sanoinkin jo. Niin. On tavaa, kuulkaas katsot ihanaa, kun on lupa. Nytkin tosiaan kello on varmaan lähes 11 kohti jo. Ja mä vaan ajelen täällä ihan chillistä. Eikä tarvitse herätä aikaisin aamulla, kun... Lähdetään vasta myöhemmin töihin huomenna iltapäivällä. Toivottavasti te olette ainakin tykänneet teidän lomasta. Mennään täältä tällaista supermotoreittiin. Nyt on ihan hanuris mennä koppoonkaan, kun tässä on lyhyen välin, niin itäkö verran näin kulje mihinkään, mut... Ei vitti uudottaa koko ajan tätä perus äänipiikki tässä. Anteeksi, jos tuli kunnon piikki teille katsojat. Toivottavasti ei mennyt korvat. Mulla on nyt kaadupohjassa vauhti 6768 mittari, eli 60 GPS. Niin se, että mä sit poliisin testaan. Niin mitä sä ette kilvet, veljet ei ainakaan lähtenyt. Noo. Pidastetaan vähän, katsotaan poliisin. Ei oo, jes. Ja helvetti, täällä haisee kyllä. Tuohon vissiin. Niinko? Niinku ruohomaa, se mikä kasvaa maassa, se mitä on tossa, ettei ei sitä mitä te luulette katsojat. Joo. Mä en tiedä yhtään mistä mä nyt sit puhuisin näin.
mietin nyt vai onko tätä tarpeeksi pitkä tämä blogi jo. Kyllä varmaan. Varmaan nyt on tällainen. Viikon päästä tulee uutta video suunnilleen. Jos ei miitti video, niin ihan tavallista vlogia kyllä te sittenkin tinkkaatte. Se tosiaan ei oo helppoa laittaa tohon kilvelle, juu. Yritän kerran vielä teitä varten katsoa. Sellaista. Supilaatikko tulee tohon noin. Ja tota... subscribe tohon noin. Klik klik. Ja tota... kasesivu tulee taas sinne lisätietoihin. Ja tota... sanokaa mulle, jos mun pitäisi tehdä Instagram-sivu. Vielä on kyllä vähän näitä seuraajia mulla, tai ei niin ihan vähän, mut sellatti vielä vähän, niin jakakaa näitä videoja munkin puolesta. Yritetään saada enemmän katsojia, niin saatte enemmän videoita sitten. Joo, morjes!